Kyllikkisaaren murha on todennäköisesti Suomen rikoshistorian tunnetuin henkirikos. Ja tästä aiheesta on kirjoitettu vuosien varrella lukuisia kirjoja ja aihetta on retosteltu lehdistössä yli 70 vuoden ajan. Tuoreen aiheesta tehty teos on viime vuonna ilmestynyt Jukka Kyöstin kirja Kyllikkisaari, paljastuksia suohaudasta. Ja tänään on tarkoitus käydä läpi, mitä tässä kirjassa nostetaan esiin. Ja kuka tähän kirjaan ja tämän kirjan sanomaan tutustuu, niin voi aika hyvin vakuuttua todennäköisestä teoriasta, että miten Kyllikkisaaren murha on todennäköisesti tapahtunut. Mutta todella paljon kiitoksia, että pääsit tänne mukaan keskustelemaan, Jukka. Joo, kiitoksia. Mielelläni tulen. Joo. Sä voisit vaikka lyhyesti vähän esitellä itseäsi katsojille ensin, että sä oot tietokirjailija ja kirjoittanut aikaisemminkin asioista. Joo, mä oon Pirkanmaalta kotoisin, mun nimi on tosiaan Jukka Kyösti ja mä oon kirjoittanut tietokirjoja, 3 sotahistorian tietokirjaa aikaisemmin ja nyt tämä vuonna 2025 ilmestyi tämä Kyllikkisaari, paljastuksia suohaudasta kirja sitten kirjoitin tänne. Ja tosiaan kysehän on, niin kuin Suomen, kuten mainitsin, Suomen rikoshistorian klassikkotapaus. Et miten sä itse kiinnostuit tästä aiheesta? No sanotaan, että mä oon aina ollut nuoresta lähtien kiinnostunut tästä aiheesta jo. Ja sitten kun mä onnistuin saamaan Deadlinen kanssa Deadline-kustannuksen kanssa kustannussopimuksen, niin mä ajattelin, että tästähän täytyy sitten kirjoittaa, kun sain sopimuksenkin, niin mikä siinä sitten? Joo, ja sulla oli niin kuin selkeästi oma näkemys, että mitä ei ollut vielä aikaisemmissa kirjoissa nostettu esiin. Joo, kyllä mulla oli siinä. Mä sillä oli juuri tämmöisiä seikkoja jonkin verran, ja aika paljonkin on nostettu. Joo, mä muistan itse törmäsin Kyllikkisaaren tapaukseen eka kerran poikasena 90-luvulla, kun oli tämä Åke Lindmanin juontama TV-sarja Ei vanhene koskaan, missä käsiteltiin kaikki Kyllikkisaaret ja Tulilahdet ja Boudumjärvet, ja muistan, että siitä asti kyllä niin kuin nämä klassikkotapaukset itseään kiehtonut. Joo, siitä sanotaan 70-luvun lopusta 70-80-luvun vaihteessa, niin siitä alkaa. Mä oon tästä lukenut ensimmäisen kerran ja ollut kiinnostunut. Ja tosiaan sitten kun sai kustannussopimuksen kirjoittaa kirjaa, niin mikä siinä sitten oli kirjoittaa? Aihe kiinnosti muutenkin, niin. No niin, mutta voitaisiin aluksi käydä katsojille läpi niin kuin tämän tapauksen niin kuin yleispiirteet, että jos joku ei tunne Kyllikkisaaren tapausta, niin vähän niin kuin pääsee kärryille, että mistä on kyse. Eli Kyllikkisaarihan murhattiin tosiaan 1953 Isojoella Etelä-Pohjanmaalla, niin voitaisiin lähteä siitä liikkeelle, että kuka oli Kyllikkisaari? No Kyllikkisaari oli aivan tavallinen 17-vuotias maatalon tyttö, eteläpohjanmaalainen maatalon tyttö, ihan siis niin kuin kuka tahansa, että ei varmasti ollut tiedossa, että olisi ollut mitään vihamiehiä ja kaikki piti olla kunnossa, että miksi hänen kimppuun nyt kävisi kukaan, ei tämmöistä ei oletettu missään nimessä. Ja oli jonkin verran uskonnollinen, työteliäs ja karotessaan tosiaan ihan tuiki tuntematon, mutta sitten katoamisen jälkeen Suomen tunnetuin nuori tyttö. Joo, ja isosta maalaisperheestä. Joo, monta sisarusta oli, joo. Joo, minkälainen paikka sitten Isojoki oli vuonna 1953? No, sama juttu, se oli hyvin samankaltainen, mitä kaikki muukin pienet pitäjät siihen aikaan, että piirit oli sillä tavalla varmasti aika pienet, kyläläiset oli, suurin osa oli sukua keskenänsä, verisukua, ja jos ei verisukua, niin naimakauppojen myötä, ja tämä aiheutti aivan varmasti semmoisia toimintarajoitteita, ja varmasti tuo niin yhteenkuuluvaisuuden tunnetta, että pidettiin niin toisten puolta, mutta aiheutti niitä rajoitteitakin varmasti, että ei ollut sopivaa kertoa ihan kaikkea välttämättä, mitä tiesi. Tosiaan muutaman tuhannen asukkaan pieni maalaispitäjä. Joo, oliko se 4-5 tuhatta asukasta noin karkeasti siihen aikaan? Joo, kyllä. Mutta tosiaan sitten eletään toukokuuta 1953 ja Kyllikkisaari katoaa. Miten tämä lähti liikkeelle? No joo, Kyllikkihän oli silloin 17.5., niin sehän meni sinne tämmöiseen hengelliseen tilaisuuteen sinne Kortteen koululle. Tämmöisen Maiju Ylihietalan kanssa sieltä Villamon kylästä ja Kyllikkihän oli itse sitä Möykyn kylästä, niin ne oli sopinut sillä, että ne näkee siinä meijerin risteyksessä, oliko se noin 6 aikoihin siinä
Mutta ne ei sitten tavannut siinä kummiskaan. Se on jäänyt sitten vähän spekulatiiviseksi se, että kumpi siinä oli myöhässä sitten. Mutta joka tapauksessa ne ei tavannut siinä 6 aikoihin meidän risteyksessä, vaan ne meni eri aikoihin sinne Kortteen koululle. Mutta siellä ne sitten tapasi siellä koululle ja se Kortteen koulutilaisuus loppui 10 illalla ja sitten ne lähti aileen pyörillä sieltä kotejansa kohti ja ne erosi siinä noin 10:30 aikoihin siinä meidän risteyksessä. Ja Maiju lähti sinne Villamon kylään ja Kyllikki toiseen suuntaan sinne Päntäneen tietä sinne Möykkyyn, Heikkilän kylään. Eli elettiin niin kuin sunnuntaipäivää ja paljon oli erilaista tapahtumaa kaupungilla tai kylillä. Oli siellä tämä uskonnollinen tilaisuus. Uskonnollinen tilaisuus sitten siinä matkan varrella, kun ne tuli sieltä niin Kyllikki ja meni sen Kortteen, niin se matkan varrella oli se keskustassa tämä Isojoen yhteistalo, missä oli tanssit silloin juuri menossa. Että Isojoella oli 3 lavalla tanssit. Sitten oli tuolla myös tuo Sarviluoman lavalla tanssit. Mutta sen verran mun täytyy tähän heittää vielä, niin eli mä oon haastatellut tämmöinen kuin Tapio Turja, joka oli siellä yhteistalolla juuri silloin Kyllikin katoamisilta, niin silloin oli tämmöinen orkesteri, se oli sen orkesterin johtaja ja siltä koitin kanssa kovasti kysellä, mitä se tästä tietää ja silloin oli ihan mielenkiintoista, se ei varsinaisesti mitään suoraan tämän tapaukseen tiennyt, mutta silloin oli kaikkea muuta mielenkiintoista, joka liittyy tähän ajankuvaan kyllä siinä, että mutta kumminkin tämmöinen statementti, että on haastatellut tämänkin. Joo, tarkkaan käyty läpi kaikki henkilöt, ketä saatu vielä. Siinä kävi viesti, niin kun tämä Turja lähti sitä yhteistalolta, niin tämä lähti Honkajoen suuntaan. Se ei mennyt sen muun bändin mukana, ne lähti Kauhajoen suuntaan. Ja se muu bändi meni sitten sen Kyllikin katoamispaikan oitte. Kyllikin kimppuun oli varmasti jo silloin käyty. Eli voidaan tiivistää, että Kyllikkisaari siis asuu Isojoen keskustasta muutama kilometri pohjoiseen päin Möykyn kylällä. Joo, Heikkilän kylä. Möykky oli tarkemmin se Heikkilä oli se niin iso kuva. Heikkilän kylä ja Möykky oli niin se pienempi. Ja sitten tästä Isojoen keskustasta taas muutama kilometri etelään päin oli tämä Kortteen koulu. Joo, sanotaan, me Kortteen lähti ilmansuunnat, niin se lähti niin kuin enemmän sitten niin kuin länteen päin. Joo, mutta kuitenkin, että Kyllikki sitten kaverinsa kanssa lähti silloin sunnuntai-iltana Kuudenkorvilla, niin oli tarkoitus, että ajavat Kortteen koululle ja siellä osallistuvat tähän uskonnolliseen tilaisuuteen, joka sitten muutaman tunnin kesti. Ja sitten joskus, oliko 9 korvilla vai koska lähdettiin ajamaan? 10 aikoin takaisin sieltä Kortteelta. 10 aikaa lähdettiin ajamaan takaisin sitten kotiin päin ja sitten Kyllikkisaari kaverinsa kanssa ajoi Isojoen keskustan ohi ja vielä pohjoiseen päin. Ja tässä Meijerin risteyksellä, missä mainitsit, niin kaveri lähti toiseen suuntaan ja Kyllikki sitten toiseen suuntaan. Ja siinä matkan varrella sitten niin noin 1500 metriä, siitä on eri mieltä vähän, virallisesti se paikka on Meijerin risteyksestä 2 kilometriä, mutta mun omien tutkimuksien mukaan se olisi siinä 1500 metriä se paikka, missä Kyllikin kimppuun käytiin. Me perustelen tätä muun muassa sillä, että kun mitkä nämä oli ne 2, joka silloin sitä sunnuntai-aamuna toi maitoa sieltä Heikkilän kylästä Isojoen Meijerille, niin nehän näki niitä katoamisjälkiä siinä, tai ne näki jonkinlaisia jälkiä siellä tiellä, ja poliisi päätteli niistä jäljistä, että siinä 2 kilometrin kohdalla olisi käyty päälle, mutta siinä kävi sillä tavalla, että ne isä ja poika kertoi ensin, jotka tuosta hevoskärrylästä maitoa siinä, että he näki 1500 metrin kohdalla kamppailujälkiä, semmoisia niin kuin pyörän kääntöjälkiä ja tämmöisiä. Sitten ne muutti sen myöhemmin, että se olisi ollut 2 kilometrin kohdalla, tai siinä 1910 metriä sillä kohdalla. Mutta se on sitten taas, eikö se kumminkin poliisikuulustelussa kumminkin se ensimmäinen lausunto on monta kertaa luotettavia. Hyvin mahdollista. Mutta kuitenkin niin kuin aikanaan, kun niin kuin sunnuntai-iltana Kyllikkisaari erosi kaveristaan, niin sen jälkeen Tiejaskana tunnettu kaveri ajoi tai Kyllikkisaaren ohi tuli vastaan, mutta tämän jälkeen Kyllikkisaaresta ei ollut enää havaintoja. Joo. Tiejaska on pois lukien tekijä viimeinen, joka näki Kyllikin elossa. Ja Kyllikin sitten kotona, niin vielä seuraavana päivänä ei osattu huolestua, koska ajateltiin, että Kyllikki on ehkä jäänyt jonnekin kaverinsa luokse yökylään. Että kun Kyllikki katosi sunnuntaina, niin meni maanantai, meni tiistaikin. Ja kyllä se tietenkin sitä ruvettiin jo, mutta ei mitään ilmoitusta tehty. Tiistaina sitten illalla Isojoen nimismiehelle Sipilälle otettiin yhteyttä, että Kyllikki käytiin sieltä. Se ei ole tullut kotiin, että missähän se
on. Ja Sipilä sitten polkaisi etsinnä käyntiin sitä keskiviikkona. Sitten ruvettiin ensimmäisen kerran vähän etsiä. Eli nyt huomattiin, että on nuori tyttö kateissa ja kutsutaan kyläjoukot vapaaehtoisvoimin haravoimaan metsiä ja niitä sitten etsittiin. Ja täytyy tosiaan korostaa, että siinä ensimmäiset päivät ja ensimmäiset viikot niin ei tutkittu henkirikosta, vaan se oli kadonneen etsintä, oli teema. Ja sitten vielä kun äsken puhuttiin niistä jäljistä, niin nämä jäljetkin ja ne kamppailijat, mitä ihmiset, joku väittää, että tosiaan toiset on nähnyt mitässä, Päntänen tiedä, toiset väittää jotain nähneensä, niin siihen oli kaiken näköisiä autoilijoita, moottoripyöräitä liikkui silloin lauantai-iltana varmasti ja kurvaili muutenkin siellä. Ja se, mikä siinä on ongelmallisinta on se, että poliisi ei itse nähnyt näitä kamppailijajälkeä siellä ollenkaan, koska se tie lanattiin sitten muutama päivä sen jälkeen sen Kyllikin katoamisen. Ja sitten tämä Jorma Kuule, joka ensimmäisenä tuli lääninrikospoliisista Vaasasta tutkiinsa, niin se tuli vasta torstaina. Ja tie oli keritty silloin jo lanaa. Eli nämä jälkihavainnot jää niin kuin, joku näki, joku ei, mutta poliisi ei niitä nähnyt. Että tästäkin voi jotain päätellä, että se ei voi olla kovin luotettava se paikka, siinä se 2 kilometriä, tai se 1910 metriä. Mä itse pitäisin sitä 1500 metriä, se oli kumminkin niiden ensimmäisessä kuulustelussa paikka. Mutta tosiaan nuori tyttö kadoksissa ei löydy mistään etsinnöistä huolimatta, joten tämmöisiä huhuja sitten lähtee liikkeelle, kun ihmiset jotain jälkiä näkee maassa, niin aletaan puhumaan kaikesta, että onko jotain autoja liikkunut, mihin on hänet kaapattu. Ja sittenhän nämä tässä kesän myötä niin kuin lehdistökin kiinnostui ja niin kuin tunnelma tiivistyi, että minne on nainen kadonnut. Minkälaista mediamyllyä tästä lähti pyörimään sitten kesän mittaan? No tästä lähti valtava mediamylly pyöriin ja se mylly lähti pyöriin ihan sen takia, että kun ihminen hakee tietenkin selityksiä, kun tämmöinen katoaminen tapahtuu, ihminen hakee selityksiä, että minkä takia on kadonnut, mutta kun ei löytynyt mitään kättä pidempää. Että kun tosiaan, jos pikkusen mentäisiin eteenpäin, kun Kyllikki, ensinnä se haettiin kadonneen etsintänä, ja sitten myöhemmin, kun se paljastui ensin haettiin, No se tietenkin niin kuin kesällä ei tiedetty, että onko henkirikos vai onko kidnappaus vai mikä ikinä on kyse, niin se monenlaisia huhuja. Ja kesän aikaahan paljon puhuttiin, että joku auto kaapannut hänet vieraalle paikkakunnalle ja tämmöistä niin kuin monenlaista teoriaa liikkuu. Mutta sitten kesällä sitten löydettiin Kyllikin polkupyörä tuommoisesta lammesta. Joo, eli se oli Lellulakso, oli semmoinen paikka, 2 isojokalaista naista oli marjastamassa ja ne löysi sitten pyörän sieltä, eli heinäkuun 22. päivä. No joo, sitten se varmasti siinä vaiheessa sitten tämä henkirikoksen mahdollisuuskin rupesi sitten jo viimeistään, niin näyttää hyvin todennäköiseltä, että kun se pyörä oli siellä. Mutta se autolinja on taas, voi siinä sanoa, että pyörässä ei näkynyt mitään tämmöisiä kolhuja, että olisi niin kuin ajettu, että se olisi niin kuin autokollaris ollut Kyllikki, että autolla olisi ajettu sun päälle, että tämä niin kuin vesittää sitä autolinjaa heti tämä pyörän löytyminen. Sitten ei löytynyt mitään semmoisia yliajan jälkeen pyörästä. Niin, ja tämä on yksi poissulkeva tekijä jo siinä. Juu, ja varmaan niin kuin autolinjaa vastaan on sekin, että ulkopaikkakuntalainen tuskin olisi vaivautunut jäämään piilottamaan pyörää, joten se ehkä vei uudestaan valokeilan, että joku Isojoelta on ehkä sitten enemmän ollut tähän sotkeutunut. Mutta sitten mennään eteenpäin sitten syksyn puolelle, niin sitten taas tapahtuu, eli Kyllikin kenkä löydetään. Joo, silloin 11, niin siellä oli 9.10. löytyi se kenkä. Joo. Valtteri Mäkelä oli siinä 1500 metrin kohdalla siinä Päntäneen tiellä siinä oikealla mettiköstä mettäni istutusalulla männyn taimia perkaamassa tarkistamassa, kuinka ne on siellä voinut, ja se löysi sitä sitten kengää. Ja tämä tietenkin sitten taas vei etsinnät uudestaan sitten Isojoelle ja tänne alueelle. Koska se auttoi tietenkin kengän löytyminen, sitten se keskittää se lähemmäksi sitten se suohautoa, sitten se, mikä sitten myöhemmin löytyi se suohauto, niin sille alueelle, kun oikealle alueelle pystyttiin keskittämään etsinnät.
Juu, eli uudestaan käynnistettiin sitten lokakuussa laajemmat etsinnät ja Joo. tiedettiin tarkalleen alueen. Ja Joo, koko ajan oltiin etsitty kyllä siinä, mutta nimenomaan niin kuin sanoit, niin laajemmat ja isommat etsinnät taas sitten, kun pyörä löytyi ja varsinkin sitten, kun se kenkä löytyi. Ja sittenhän viimein tämä suohauta löydettiin, eli Kyllikkisaari löydettiin silloin lokakuussa haudattuna suon sivuun. Joo, ja siinäkin oli pienestä kiinni, että se löydettiin. Sitten se oli kumminkin melkoisen hyvin naamioitu. Tämä kaveri, joka sen, niin se ensimmäisen havainnon teki, niin sehän siinä oli se töppärä sitten, niin siinä oli semmoinen niin multakokkara tai tämmöinen. Se, niin se kiinnitti siihen huomioon eka ja sitä sitten katteli. Ja sitten kun sitä multakokkarata potkiskeli pois sitten, niin sitten se kiinnitti vasta huomioon siihen männyn näreeseen, mikä oli istutettu siihen haudan päälle. Ja tempasi sen irti siitä ja siitä se sitten lähti pärsöön. Tuli hajua ja näin. Joo, kyllä. Eli tämmöinen on tämä Kyllikkisaaren katoaminen ja löytyminen ja niin kuin peruspiirteet. Mutta tosiaan tuossa sun kirjassa käydään läpi nämä pääepäillyt ja sitten todetaan, että onko nämä todennäköisiä vai epätodennäköisiä ja luodaan hyvin luotettavan oloinen tämmöinen tapahtumaketju, miten tämä olisi voinut todennäköisesti käydä. Me voitaisiin ensin näistä epäilyistä käydä ihan kronologisesti toi autolinja, eli tosiaan silloin kesällä ennen kuin suohauta oli löytynyt, niin epäiltiin, että joku ulkopaikkakuntalainen tämmöinen autolla liikkuva henkilö olisi sitten tehnyt pahaa Kyllikille ja vienyt kenties mukanaankin. Joo. No, mä toistan taas vähän itseä, mutta tämä on niin tärkeä asia tämä, että niin kuin nämä kaikki huut, kun puhutaan tässä autolinnasta, niin ne lähti siitä, kun ei tiedetty aluksi tarkkaa rikospaikkaa. Ja huomioon, että tarkkaa rikospaikkaa hän ei tiedä tänä päivänäkään. Kukaan ei tiedä, mikä oli tarkka rikospaikka. Suohauta ei välttämättä ollut se rikospaikka. Se oli ehkä vaan kätköpaikka. Mutta ei tiedetty tarkkaa rikospaikkaa ja ruumis oli 5 kuukautta kateessa, niin tämä tyhjiä ja antoi tilaa kaikille huhuille. Ja sitten lähti tämä autohuut. Siellä oli katoamisiltana. Sitten myöhemmin kuulustelussa oli tämmöinen nuori tyttö ja vanhempi nainen niin eri paikoissa. Ne oli siellä muistaakseni, ne oli juuri siellä Heikkilän suunnalla. Ne oli tehnyt havaintoja, että siellä liikkuu auto ja toinen sanoi, että mäkin näen auton, kermankeltainen ja siellä oli pyöräkin takaretsissä oli, tai siellä peräkontissa oli. Ja tosiaan kun poliisilla ei ollut sitten mitään, kun se ruumis oli kateessa tekopaikka, niin pömpittiin vähän joka pallon perässä. Tähän johonkin piti tarttua ja tätä lähdettiin selviä ja pian sitten sitä karjoilta valikoitu semmoinen entinen poliisi, Leo Myllyniemi, joka oli saanut potkut jo poliisin virasta. Että sillä oli tämmöinen persoonallinen tyyppi kyllä, niin Leo Myllyniemellä sattui olemaan semmoinen auto, semmoinen Ford Deluxe ja sitten tuli autolinjan ykkösepääntö sitten. Mutta sitäkin tutkittiin, mutta ei sitä näyttöä löytynyt mitään. Joo, ja tämähän oli ihan koko kansan huvi. Koko Suomea tehtiin niitä havaintoja samannäköisistä autoista. Samannäköisistä autoista, ja mä oon lukenut KRP:n ja kuulustelu esitutkintamateriaalin. Siellähän on ihan Rovaniemeltä, Imatralta, Lappeenrannasta, niin siellä on tämmöisiä, nyt voi sanoa, että täysin perättömiä ilmiantoja, että joku naapuri, että silläkin oli tämmöinen ja tämmöinen auto. Eikä se tarvinnut olla Ford Deluxe, vaan näin. Mutta tosiaan tässä meni kesä sitten poliisilta isolta osin niin kuin tällaisten jäljillä meni, se valui hukkaan siinä. Sitten autolinjan lisäksi, tai niin kuin sanotaan, jos Kyllikkisaaren tapauksesta puhutaan, niin suuren yleisön keskuudessa varmasti tunnettu ja epäilty on pappi Kauko Kanervo. Minkä takia poliisi kiinnostui Kauko Kanervosta ja kuka Kauko Kanervo oli? No, Kauko Kanervo oli Salossa syntynyt pastori ja hän oli pappina siellä Isojoella silloin samaan aikaan Kyllikki oli ollut töissä kansliassa. Kanervohan siirtyi sitten huhtikuulla kuukautta ennen Kyllikin katoamista Merikarvialle papiksi, pastoriksi. Eli Kauko Kanervo 52 vuonna tuli ensin Isojoel papiksi. Ja 53 huhtikuussa lähti sinne Merikarvialle. Ja ehti toimia Kyllikkisaaren rippipappina ja sitten Kauko Kanervo otti Kyllikkisaaren kanssa töihin tonne kirkolle tekemään tällaista jotain arkistointityötä sinne. Joo, ja tässä on se sama kuin autolinjaskin, että kun ei ollut tietoa, niin tartuttiin huhuihin ja tämähän oli hyvä huhu tämmöinen juuri kun ajatellaan, että
varsinkin lehdistölle tämmöinen. Lehdistöhän tarttui heti tähän, että pappihan oli tämmöinen oikein mediaseksikäs, että sillä myytiin lehtiä. Ja Kauko Kanerva oli niin kuin loistava epäily siksi, että hän oli oikeasti tällainen paha pappi, että hänellähän oli historiaa nuorten tyttöjen hyväksikäyttämisestä. Joo, no sanotaan, että sitäkin saattaa olla, että pääosin tämä historia kumpuaa sitten myöhemmin tämän Kyllikin katoamisen jälkeen. Että se, mistä Kanerva sen tuomionkin sai, niin oli 56 Kyllikin jälkeen. Siitä, kun oli tämän 17-vuotias tyttö siellä Kihiniöllä, minkälaista Kanervalla oli suhde. Mutta tässäkin täytyy muistaa se, että vaikka se onkin väärin tämmöinen, että vanha mies on alaikäisen kanssa, mutta tämä tyttö oli vapaaehtoisesti siinä mukana, että se oli ihastunut tähän pappiin. Ja, että se ei ollut sellaista niin väkisin pakottamista sillä tavalla. Ei ainakaan fyysistä väkisin pakottaa, ehkä henkistä hallintaa sitten, että ehkä hän käytti auktoriteettiasemaansa hyväksi. Joo, mutta toki niin kuin rikollista, jos on alaikäisistä kyse. Ja tietenkin voidaan todeta, että Kanervolla oli aika skandaalinikäryinen elämä ollut niin kuin papiksi nähden, että hän oli ollut lähetystyössä Afrikasta ja saanut sieltä sitten lähtöpassit pois, kun hänellä oli jonkun kirkon naistyöntekijän kanssa ollut suhde siellä, vaikka hän oli naimisissa samaan aikaan. Eli näitä naissuhteita hänellä juuri oli kovasti. Ja sitten kun oli näitä alaikäisiä, sitten näitä sekaantumisia, niin se oli helposti siitä. Ja tosiaan Kanervo oli noin kuukausi ennen Kyllikin katoamista niin vaihtanut työpaikkaa Merikarvialle noin 5-60 kilometrin päähän Isojoelta. Joo, mutta tosiaan vielä se itse kysymys oli, niin se oli se, että miksi lähti ne huut, niinhän se oli. Mikä se itse kysymys oli? Niin, minkä takia Kanervo oli sitten nousi epäilyksi. Joo, eli mitä tuossa nyt jo käsiteltiinkin, ja sitten miten ne lähti niin ne huhut, niin esitutkinta-materiaalista selviää, tämä komissaari Axel Skogman kertoo siellä muun muassa sillä lailla, että kun tämä Skogman, niin hän ei pitänyt pappia, tutki papin tarkkaan, pappi oli naisten mies, ja silloin oli näitä alaikäisiin sekaantumisia, tämmöisiä näihin 17-vuotiaisiin. Mutta oli sitä mieltä, että se ei niin sovellu siihen niin itse tähän surmatapahtumaan millään tavalla. Ja Skogman kertoi näin siellä esitutkinnan matskussa, että nämä ojankaivajat, tämä epäilty tekijä ja epäilty avustaja, että nämä on niin kuin autolinjan ja pappilinjankin alulle panijoita. Nämä on niin kuin levittänyt niitä huhuja. Se on ihan siellä dokumentti siitä, että tämä on 50-luvun tutkijakin on sitten mieltä, että nämä on ollut tämmöisiä agitaattoreita. Nämä, joita mä pidän tekijänä, nämä ojankaivajat, niin nämä on juuri lähtenyt tätä pappia autolinjaa agitoimaan. No niin, hyvä nostaa sekin esiin. Voidaan vielä katsoa siis Kauko Kanervo, ja hän kanssa oli sekä Kyllikkisaaren rippipappi että työnantaja sitten, kun Kyllikkisaari oli paikallisen seurakunnan palveluksessa, ja hän oli myös sitten seksuaalisesti ahdistellut Kyllikkisaarta siellä, että tämä myöhemmin paljastui sitten oikeudenkäynnissä. Joo, mutta siinäkin täytyy muistaa se sitten, että ja sehän tapahtui sitten Kyllikin jutun jälkeen paljon kuulusteluissa, mutta se Kanervohan tunnusti sen niin kuin vapaaehtoisesti. Eli se ei jäänyt kiinni siitä Kyllikin kanssa pappilasmuhinoimisesta, vaan se itse tunnusti sen. Niin mun mielestä se niin on taas viite ehkä jonkinmoisen omaa tuntoa. Se ei pysty, eihän sen olisi kannattanut, jos se olisi oikein ollut konnien konna, niin eihän se olisi puhunut sitä mitään, mutta se tunnusti näin ollen, että siellä oli ollut. Niin. Miten sitten tämän Kauko Kanervon, jos mietitään hänen alibiaan, että olisiko hänellä edes ollut mahdollisuutta tehdä rikosta, jos rikos tapahtuu sunnuntaina niin kuin jossain 10:30 aikaan Isojoella, niin missä Kauko Kanervo oli samaan aikaan? Joo, mahdottomuus on tehdä sitä rikosta, että mä haluan tässä nyt painottaa, että mä oon itse tutkinut tuota materiaalia, QRP-materiaalia, ja sieltä ei löydy, Kanervo ei millään pysty niin kuin loogisesti järkisyydellä sovittaa tekijäksi. Tietenkin jos mielikuvitusta käyttää, joku voi sen niin kääntää, mutta 50-luvun poliisi oli sitä mieltä, että se ei sovi tekijäksi. Ja 20-luvun tutkijat Elfreenit ja Tapanitikkalat niin on ollut samaa mieltä, että Kanervo ei sovi millään siihen murhaajan tai henkirikoksen tekijän muottiin. Ja sitten taas ne argumentit, millä sitä pystyy niin perustelemaan ihan hyvin, että on se, että
ensinnäkin niin se on niin kuin tekninen mahdottomuus, että Kanerva olisi tekijä. Että sehän oli siellä 55 kilometrin päässä siellä Merikarvian pappilas, no ja silloin oli alipi annettu, että se on siellä. Kanervoilla ei ollut autoa, ja KRP-materiaalissa ei ole mitään viitteitä, eikä tutkimusta ollut mitään viitteitä siitä, että joku olisi kuskannut Kanervoa tai lainannut hänelle autoa. Eli sen oli mahdoton päästä huomaamatta sinne. Auto ei ollut tosiaan polkupyörällä, ja joku olisi varmasti nähnyt näin, kun nyt tiedetään se, että tämä ruumiin kätkeminen vei aikaa, ja sitten jälkivartiointi. Tästä on paranneltu päivien, kun se suoahoutokätkö on päivien päästä paranneltu, ja viikkojen päästä ja kuukauden päästäkin vie. Eli jos näinkin tunnettu henkilö, kun Isojoen entinen pappi olisi siellä Isojoella liikkunut, niin joku olisi tehnyt sitä havaintoja, mutta minkäänmoisia havaintoja ei ole tehty. Ja sitten siinä on tietenkin tämä, että kun papillehän on kehitetty semmoinen motiivi, joku on kehittänyt semmoisen huumotiivin sille murhaan, että kyllikkö olisi ollut papille raskaana, ja sitä yritettiin sikiöllä häiritystä, ja se olisi kyllikki kuollut siihen. Mutta tämän voi 100%, tämä ruumiin avausraportti, kun kyllikille tehtiin ruumiin avaus, niin tässä ruumiin avauspöytäkirjassa lukee yksiselitteisesti, että kyllikki ei ollut raskaana. Ja siinä ei ole niin kuin, samalla katoaa tämä papille kehitetty motiivi tähän murhaan. Joo, ja pappi niin kuin oli niin kuin julkisilla paikoilla liikkui johonkin ilta 8 asti tai jotain tätä luokkaa. Joo, pappi oli silloin siellä Merikarvilla, se oli sairaalassa katsomassa jotain potilaita tälle, ja siellä sitten piti veisasi ja luki Raamattua, mitä siellä sitten tehtiinkin, ja sitten illalla myöhään, oliko se sitten noin 9 aikoihin, oli tämmöinen pariskunta vielä, joka saatteli sen sitten siihen pappilan, sen Merikarvian pappilaan se kotiovelle. Ja se meni sinne sitten, nähtiin, että se meni sinne. Ja tämä pariskunta oli sitä mieltä, että sillä ei ollut niin mihinkään kiirettä. Ja rennosti se jutteli kalastuksesta ja kaikesta muusta tämmöisestä hommasta. Ja sitten, yön ajaksi sitten oli taas alibi, että hän oli, no kuten todettu, että moraalisesti kyseenalainen veikko, että vaimo oli toisella paikkakunnalla töissä, niin joo, hän sitten nukkui yhdessä palvelustytön kanssa. Joo, mutta tämä palvelustyttö oli sitten kyllä oli täysikäinen nainen, kyllä. No. Ja sitten siinä on vielä semmoinenkin ratkaiseva seikka vielä sitten, että niin kuin, miksi pappi ei voi olla tekijä, että kun tämä Kyllikkihän päätti lähteä sen Kortteen koululle, mistä alussa puhuttiin sinne hengellisiin seuroihin, niin vasta se katoamispäivänä myöhään silloin sunnuntai-iltapäivällä. Kaveri tuli kymään, että lähtkö mukaan. Tämä Maiju tuli kysyä, ja saarella ei ollut puhelinta, että ei ollut mitään mahdollisuutta ilmoittaa Kanervolle, että se on menossa sinne Kortteelle. Kanervo ei voinut tätä tietää. Mutta sen sijaan nämä ojankaivajat, niin nämä asu ja työskenteli. No silloin ei ehkä ollut töissä, mutta nämä asu siinä Kyllikin matkan varrella. No, mennään kohta niihin. Näillä oli mahdollisuus siihen näköhavaintoon ja kenties tarttua hetken tilaisuuteen. Joo, totta. Mutta tosiaan papista voidaan todeta, että moraalisesti kyseenalainen hahmo, josta on niin kuin julkisuudessa helppo tehdä syyllinen. Kyllä. Kiteyttäisin sen sillä tavalla, että on tutustunut noihin, on tämän komissaarios Skogmanin pöytäkirjoihin, KRP:n pöytäkirjoihin tutustunut Veikko Korkealehron ja jutellut Tuomas Elfrenin kanssa, 2000-luvun komissaarion kanssa, niin faktaa on se, että poliisi tutki kyllä Kanervon menoja, mutta se totesi, että se ei ole tekijä. Eli oikeasti niin Kanervo ei nostanut valokeilaan poliisi, vaan lehdistö. Ja tosiaan, että jos Kanervo oli niin kuin 8-9 asti on ulkopuolisia todistajia ollut hänen, niin kuin, että hän on Merikarvialla ollut, ja sitten on tämmöinen palvelustyttö todistanut yön ajaksi, ja sitten hän oli vielä 9 aikaa aamulla sitten vetämässä rippikoulua. Seuraavana aamuna rippikoulua sitten niin varmuttomana siellä ja ihan pystyy vetämään. Niin. Että vaikka jos ajateltaisiin, että palvelustyttö olisi niin kuin puhunut palturia, niin meillä on kuitenkin sitten aika kapea se aika, että siinä olisi pitänyt niin kuin 9 jälkeen aika kiireellä lähteä tuonne Isojoelle. Kyllä. Ja sitten olla 9 aamulla jo vetämässä rippikoulua siten, että olisi yön tehnyt murhan ja piilottanut ruumiin ja vastaavaa. Että tämä kuulostaa aika älyttömältä. Ja Veikko Korkealehtokin tosiaan totesi siellä 50-luvun tutkija, yksi päätutkijoista, että ei ole mahdollista, että sitä kätköä on siellä paranneltu
viikkoja päiviä sen jälkeen. Että niin, pappia ei ole siellä näkynyt sen jälkeen, kun se huhtikuussa 53 sitä lähti. Että, niin, ja sitten sen verran kiinnittäisin vähän tähän seikkaan huomiota tähän alibi-juttuun, kun tämä papin taloudenhoitaja antoi sen alibi ja sitten tämä vanhin lapsi. Niin. Tässä alibissa täytyy muistaa semmoinen, mä olen kirjoittanut sen Uuden Suomen blogiin, niin tästä on aika syväluotaava kirjoitus juuri tästäkin, jos sieltä vaan joku viittii kaivaa. Niin. Eli tämä ei se ole niin yksiselitteinen, että 50-luvulla, niin, miksi tämä nainen olisi antanut alibin papille? Et siinähän menee sitten oma mainekin, sitten tulee sen huonon naisen maine, että ei se papin takia, mä olen vahvasti sitä mieltä, ei olisi alibia antanut, mutta se puhuu niin kuin asiat oli ollut, se oli rehellinen. Ja tosiaan kaiken tämän lisäksi, miten olisi niin kuin suurin piirtein mahdotonta olla niin kuin täällä tekopaikalla, niin että mistä hän olisi sitten tiennyt, että Kyllikkisaari tulee just silloin polkupyörällä, että mennä sinne tienposkeen odottamaan. Se papin tosiaan niin tekninen mahdottomuus, sitten tämä ei ole motiivia, ei ollut Kyllikki raskaana, motiivi katoaa henkirikokselle. Ja sitten ajallinen mahdottomuus ja kaikki nämä. Ihan tällainen loogiset seikat estää se. Mutta jos pappilinja on niin kuin ollut lehdistön ja suuren yleisön kaikkein niin kuin eniten rakastama epäilty ja tämmöinen tutkintalinja, niin mennään sitten seuraavaksi näihin ojankaivajiin, Vikkiin ja Arvoon, mitä sä mainitsit, jotka on vähän tämmöisiä niin kuin arkisempia todennäköisiä tekijöitä. Ketä oli Vikki Lehmusviita ja Arvo Hakala? Joo, Vikki Lehmusviita ja Arvo Hakala oli isojakalaisia tavallisia työmiehiä, sukua keskenään niin kuin naimakauppojen kautta. Että Vikin Lilja sisko oli Arvon vaimo. Ja nämä tunnetaan ojankaivana, semmoisia ne oli ojankaivajia, tämmöisiä sekatyömiehiä näin. Joo. Näitähän ne oli. Ja miten sitten Vikki, niin hänellä oli jonkinlaista historiaa, tai molemmilla oli kai vähän tämmöistä rötöstelyä ja juopottelua ja tällaisena henkilönä tunnettiin, mutta varsinkin Vikillä oli sitten tämmöisiä naisten ahdisteluhistoriaa myös. No joo, molemmat oli sellaista väkivaltahistoriaa ja ehkä sitä naisten ahdisteluhistoriaa arvoakin, mutta pääosin sitä oli enemmän selkeästi Vikillä, että silloin kun tämä Kyllikki katosi, tai sanotaan silloin kun tämä selvisi, että tämä on henkirikos, silloin kun Kyllikki löytyi, niin sen jälkeen KRP-materiaalista siellä muistaakseni siellä 21 naisten tekemää ahdistelutapausta. Tämä pato murtui vasta silloin, kun Vikki, silloin kun selvisi, että Kyllikin se henkirikos on, että se on henkirikos, niin silloin vasta nämä 21 naista niin kuin teki ilmoituksen, että Vikki on heitä lähennellyt. Ne on väkivaltaisia lähentelyjä ja osa on samalla tiellä, missä Kyllikin kimppuun käytiin, osa on ihan naisten kotiin tunkeutumisia. Vikki saattoi selvittää, että onko se isäntä kotona, niin saattoi mennä kolkuttelemaan sinne. Ja aika tosiaan oli 50-luvun alussa, että silloin naisten oikeudet oli aika heikkoja, että silloin niin kuin ei kauhean pienellä kynnyksellä lähdetty tekemään tuollaisista rikosilmoituksia. Sitä oli juuri sanomassa äsken, piti jatkaa vielä siitä, että jos nyt on niin dokumentoitu sen KRP-matskuun 21 Vikin tekemään naisten ahdistelua, niin mä oletan, että se on jäävuoren huippu. Ja nämäkin naiset, ne vasta uskalsi tulla ulos sen jälkeen, kun henkilö oli epäiltynyt. Kaikki naiset ei uskaltanut tehdä ilmoitusta, ei kehrannut ja mitä syytä olikaan. Se voi olla hyvinkin moninkertainen sitten loppupeleissä sitten. Mutta sä oot tosiaan niin kun keskittynyt kirjassa näihin ojankaivajiin ja hyvin laajan listan tämmöisiä aihetodisteita nostanut esiin, Kyllä. Että mitkä osoittaa siihen suuntaan, että Vikki olisi ollut varsinainen tekijä ja sitten Vikin siskonmies Arvo olisi ollut avustajana ruumiin kätkemisessä, joten voidaan tosiaan käydä näitä aihetodisteita läpi ja tämä, mikä nyt keskusteltiinkin, nämä historia naisten ahdistelusta, niin se nyt on yksi tärkeä tämmöinen aihetodiste tietenkin. Mutta sen verran haluan tuosta korostaa tosiaan, että ketään ei Vikki Arvoa, ei ketään epäiltyä, hän oli satoja, että ketään ei ole syytettä, ei ole ketään vastaan nostettu, saati tuomioon kukaan saanut. Tämä on meillä tämmöinen rikoshistoriallinen, että
rikoshistoriallinen keskustelu on, että mehän haetaan tässä niin kuin keskustelua vaan tästä aiheesta. Viedään tätä eteenpäin, että tarkoitus ei me toimita sille tuomareina, että nämä on mun teorioitani. Juuri näin. Mutta tosiaan, jos katsotaan tämä naisten ahdistelu 1, sitten voidaan käydä eteenpäin, vaikka sä mainitsitkin aikaisemmin, että miten se koko kesän aikana oli hirveä huhumylly käynnissä, että syytettiin milloin ulkopaikkakuntalaisia autoilijoita, jotka on tappaneet Kyllikkisaaren tai sitten pahaa pappia Kauko Kanervoa, että on hirveä huhujen liikkuminen oli liikkeellä, niin tämä oli mielenkiintoinen, mitä sä nostit esiin, että juuri ketkä oli niin kuin primusmoottoreina näiden huhujen levittämisessä. Niin oli just nämä ojankaivajat, varsinkin Arvo. Joo, ja varsinkin Arvo, ja se oli silloin ennen kuin Kyllikki löytyi jo. En tarkkaa päivää, mutta se KRP-materiaalista se löytyy syksyllä 1953. Siellä on se Skogmanin merkintä, se on esitutkintapöytäkirjassa on se, että puheillaan Arvo ja Vikki on suitsinut niin kuin autolinjaa ja saanut paikallisen pastorinkin niin kuin epäilyksen alaiseksi. Eli tämä voi olla uusi tieto monelle, mutta sen ohi on vaikea kävellä, että yksi tänne auto- ja pappilinen aluepaneita oli Vikki ja Arvo. Ja kyllähän se tietenkin varmasti sitten muut sitten tuki sitä, ja kun se pallo lähti pyöriin, niin joo, tietenkin. Ja se lähti niin kuin sitten valtakunnalliseksi siitä. Se ei jäänyt Isojoelle, ja sitten varsinkin se autolinjan, sitten niitä epäiltiin autolinjan tyyppejä ympäri maata. Ja tosiaan niin kun hyökkäys on paras puolustus, niin kuin sanotaan, että jos ei halua, että epäilyt osuu itseen, niin sitten heitellään kaiken maailman epäilyjä ties mistä, niin että niin kuin fokus katoaa sitten suurelta yleisöltä ja poliisilta. Kyllä. Tästä tulee jotenkin mieleen musta Agatha Christie joku tarina, oliko Syyttävä sormi nimeltään vai mikä, että missä joku henkilö tietää toisen tehneen jonkun rikoksen ja sitten lähettää kirjeen poliisille, missä hän paljastaa tämän, ja rikoksen tekijä huomaa, että nyt tämmöinen paljastuminen on edessä, niin hän tappaa tietenkin tämän todistajan, mutta hän alkaa sitten lähettelemään ympäri pitäjää kanssa erilaisia syytöskirjelmiä, missä syytetään ties ketä, ties mistä rikoksista. Joo. Ja sitten se tavallaan hautautuu se alkuperäinen paljastuskirje sitten kaiken muun alle, niin tämä on tietysti tiettyä samanlaista piirrettä tässä. Okei, mulla on se periaate näissä, että mä en lue ollenkaan romaaneja enkä mitään fiktiivistä, että kaikki pitää olla niin kuin totta ja oikeasti tapahtunutta. Että. Kyllä. Mutta niin kuin periaatteena se, että koitetaan viedä huomioon pois omista teoista, niin tämä on ihan hyvä havainto, mikä olet nostanut esiin noista materiaaleista. Ja sitten on tietenkin nämä möläyttelyt, eli Vikkihän niin kuin useisiin kertoihin niin kuin puhui ohi suunsa ja osoitti, että tietää tapauksista enemmän kuin on kertonut poliisille. Joo, kuulustelupöytäkirjoissa on sama juttu, kun oli niitä aiheuttorissa tai niitä Vikin tekemiä ahdisteluja 21, niin sieltä löytyy 20 Vikin tekemää möläytystä, ja ne on kirjattu sinne. Ihmiset on kuulustelussa poliisille kertonut, että Vikki on sanonut näin ja näin. Ja niistä on osa ihan semmoisia sanotaan tunnustuksen omaisia, ja sitten ja selkeästi niistä lähes kaikesta on niin kuin, tulkittavissa se, että mies tietää enemmän, mitä on puhunut. Ja sama kuin noissa lähentelyissäkin, niin sama näissä 20 möläytyksessä, niin nämäkin on jäävuoren huippu. Niitä möläytyksiä, niin mietitään nyt 50-luvun Isojokea, niin ei kaikki, jos Vikki on jotain sanonut jossain kylillä tai missä tahansa sanonut, että semmoista ja semmoista möläyttänyt, niin ei kaikki niitä poliisilla on mennyt kertoa. Osa on unohtanut, ne osa ei ole välittänyt, ja nämä on jäävuoren huippu kanssa. Jos näitä oikein tiedettäisiin, oletan, että näitä olisi paljon enemmän kuin ne 20 möläytyksiä. Ja sitten vielä näistä möläytyksistä sekin, että kun joku hän on sanonut, että Vikillä oli mielenterveysongelmia juovuksissa, mutta tästä täytyy muistaa se, että okei, pari kolme ja neljäkin menee ihan varmasti niin kuin tämmöiseen piikkiin, että sehän nyt vaan puhelee tuommoisia, mutta näitä möläytyksiä on 20, sitten on 20 naisten ahdistelua ja 20 aihetodistetta. Tämmöinen jos näin voisi sanoa, lähes 60 aihetodisteen ketju, niin mun mielestä se ei voi enää olla, niin se ei voi olla sattumaa, se ei mene niin mihinkään hopulun piikkiin.
Miten sitten tämä niin kuin tapahtuma on, jos vielä käydään se läpi, että sun tai niin kuin ajatuksen mukaan todennäköisesti tapahtunut? Eli minkälainen on sun spekulaatio siitä tapahtumien kulusta, että mitä on tuolla tienpätkällä tapahtunut silloin sunnuntai-iltana? Joo, sanotaan näin, että korostan sitä, että tämä on mun tutkimuksessa, tämä on minun teoria on tämä, että elikkä epäilty tekijä, Vikki, korostan epäilty tekijä, sen epäilty sana siinä, niin hänellä oli naisen tarve. Hän on itse kertonut noissa kuulusteluissa poliisille, että hän on pienestä pitäen ollut vähän semmoinen ylieksitty ja vanhemmiten, niin naiset ei päästä häntä seuraa. Hän joutuu niin kuin vähän tuppautumaan väkisin niiden seuraa. Ja sitten Vikkihän oli silloin siellä edellisen viikon siellä, mikä se paikka olikaan? Se oli naapuripaikka siellä toisella paikkakunnalla hommissa. Niin, okei. Se oli monta kertaa, se oli siellä naapuripaikkakunnalla hommissa ja se on kertonut kuulusteluissa, että alkoholia käytti siellä rajusti sitten varsinkin niin perjantain ja lauantain. Ja sunnuntaina sitten oli viinat juotu ja sitten oli tullut postiautolla Isojoelle. Ja se on kuulusteluissa sanonut, että tämä naisen tarve on krapulas niin kuin kaikista kovin, että tästä tulisi tämä krapula-elementtikin sopisi aika hyvin siihen sunnuntaille. No, nämä on nyt vain mun päättelyt, mutta kumminkin jokainen voi miettiä, että onko nämä nyt kaikki sattumokaan sitten. No, sitten niin, Vikillä oli tämä naisen tarve, niin tämä 1500 metrin kohta siellä, niin kun mennään meijeriltä sinne isoille päin, siinä oikealla puolella oli semmoinen halkopino. Ja se on aivan todennettavissa sieltä kuulustelupöytäkirjasta. Vikki on itsekin kertonut kuulustelusta, siinä oli halkopino, että kylläkin katoamisen jälkeen ne meni se 1500 halkopinojen kohdalta niin sinne ojatyömaalle. No, se siitä. Mutta se oli siellä halkopinon takana. Oli tosiaan tämä naisen tarve. Se ei odottanut, mun teorian mukaan Vikki ei odottanut siellä kyllikkiä. Silloin olisi kelvannut kuka tahansa nainen. Se odotti siellä vain jotain naista. Se, että kyllikki sattunut siihen sitten ajaa, niin se oli sattumaa. Ja no Vikki näkee sitten, että sieltä nainen lähestyy, sieltä, se oli se halkopino 1500 kohdalla, niin Isojoen suuntaan ja sitten tuonne Kauhajoen suuntaan, se kyllikin kotikylän suuntaan, sitten oli hyvä näkyvyys molempiin suuntiin. Se näki, että sitä nainen tulee pyörän. Oletan, että se hyppäsi siihen eteen ja kenties hän yritti sovinnolla pikkusen ensin. Ei välttämättä käynyt heti päällä, että kenties vähän sovinnolla, että tyttö pidetään vähän hauskaa tyyliin. Ja kyllikki pisti sitten vastaan enemmän ja kenties rupesi huutaan apua ja Vikki sai rauhattua kyllikin sinne mettään ja kenties siihen tuli sitten jotain häiriötekijää. Tosiaan Vikki kenties sieltä tieltä lähestyi, joku muu pyörällä tai jollain muulla kulkuneuvolla. Ja kyllikin rupesi meteli olemaan niin kovaa, piti niin kovaa ääntä ja huusi apua ja pisti vastaan. Niin vaimentaakseen tämän vastarinnan, niin siinä käytti sitten jotain astaloa ja enemmän mitä oli suunniteltu. Ja näin, sanoisiko näin, että raiskaus tai raiskausyritys muuttui henkirikokseksi. Mikä ei ollut niin tarkoitus varmasti alun perin. Joo. Ja sitten ruumis piti jollain tavalla kätkeä, niin hänellä todennäköisesti sitten on luopuri tässä. Joo, tämä arvo olisi mun teorian mukaan ollut sitten haettu siihen apuun. Joka asui niin kuin ensimmäinen talo, mikä tulee vastaan täältä oletetulta tekopaikalta, niin on Arvon talo. Joo, Arvo asui kaikista, tai oletettua tekopaikkaa kaikista lähimpänä siinä. Ja oletettua tai pyörän kätköpaikkaakin Lellulaksoa lähempänä. Hän haki Arvon sieltä ja miehet yhteistuumin sitten varmasti siinä ehkä meni se aamuyön tunneille, että saivat sen sitten kätkenä pyörän Lellulaksoon ja ruumiin kätkettyä. Joo, tämä ruumiin kätköpaikka, tämä suohaudan paikka, niin tämä on mitä on itsekin blogissa nostanut esiin, mutta niin kuin tämähän on mielenkiintoinen paikka haudata uhuri, sillä tämä vähän osoittaisi sormea siihen suuntaan, että tekijät on tiennyt, minne tuleva ojalinja kaivetaan. Eli kerro vähän tästä paikasta, mikä... Joo. No, mä olen
itse käynyt monta kertaa ja sitä selvittänyt ja vanhoja karttojakin tutkinut, niin tämä suohauta on kaivettu semmoiseen paikkaan. Se on ensinnäkin niin kuin tieltä, kun se on se tieltä 200 metriä. Niin se on heti, kun sitä mennään semmoinen 150 metriä, se lähtee alaspäin sinne suohaudalle päin. Se on se notkos siellä. Ja se, mikä se kaivettiin, se on erittäin huonoa kaivaa. Siinä on kiviä, juuria, kantoja. Eli se kaivettiin, niin jos siitä olisi tuotu pikkusen vielä tielle päin, niin olisi pystynyt kaivaa. Se osattiin kaivaa semmoiseen kohtaan, mihinkä se juuri vielä sai kaivettua. Et sitä ei viety sinne, jos sinne olisi vienyt 10 tai parikymmentä metriä sinne eteenpäin, niin siellä olisi ollut paljon pehmeämpää kohtaa kaivaa. Että sinne olisi tämmöinen, joka olisi maastoa tuntanut, varmasti ruumiin kätkenyt. Mutta ne kaivoi se mahdollisimman vaikeaseen kaivettavaan paikkaan, mutta semmoiseen, mihinkä juuri sai sen kaivettua. Mutta tähänhän oli syynsä, minkä takia sitä ei viety pidemmälle. Juuri tämä sun pointti, juuri tämä syy, että kun miehet tiesi ojankaivajat, että se ojalinja, se oli siellä muutaman 100 metrin päässä siellä etelämpänä. Ja ne tiesi, että tullaan kaivaan siitä, niin sen pehmeän kohdan ylittäen, niin se piti kiertää se suohauta. Eli nämä juuri ojankaivajat, niin heillä oli työnä Vikillä ja kavereilla, että kesän aikana kaivavat ojaa siitä tienoilta, mutta sitä ei oltu vielä kaivettu. Ja se paikka, minne Kyllikin ruumis haudattiin, niin se on kohta, missä oja tekee pienen mutkan juuri. Joo. Että se on niinku tavallaan kaikkein kauempana tiestä, mutta kuitenkin ottaa huomioon sen ojalinjan. Juuri sitä ajan takaa. Että se on kaivettu niin semmoiseen mahdollisimman kauaksi tiestä, mutta se taas ottaa sen ojalinjan huomioon. Ja justiinsa semmoiseen paikkaan, mikä sen nippanappa vielä saa kaivettua. Eli ojalinja kulkee varsin suorasti, mutta tekee pienen V-kirjaimen muotoisen koukun, ja murhaajat ovat jostain omituisesta syystä osanneet juuri tähän V-kirjaimeen muotoiseen koukkuun kaivaa haudan, mikä niin kuin osoittaa yhtenä aihetodisteena varmaan, että tekijät on henkilöitä, jotka on tuntenut tänne tulevan ojalinjan. Viitteet on vahvasti siihen suuntaan. Ja voidaan sitten, täällä oli vielä joitain näitä aihetodisteita, mitä sä oot nostanut esiin. Tämmöinen hauska pikku kuriositeetti on, että Kyllikkisaaren suohauta tunnetaan tästä, että siinä on tämä oksan näre pistetty pystyyn siihen hämäyksen vuoksi haudan päälle. Ja tämähän on sama tämmöinen merkintäkeino, jolla Arvon pontikkakätköt tunnettiin. Joo, kyllä. Nyt löysin tämä KRPn materiaalista, silloin kirjaa tein uutta tietoa, niin siellä on tämmöinen mies poliisille kertonut, että Arvolla oli tapana kätkeä pontikkapullot männyn tai kuusen näreillä samanlaisella. Eli kun se keitti pontikkaa, niin sinne mettää johonkin sammalin alle laittoi pullon, niin merkkasi sen niin itselle, että muistaa, missä se on se pullo. Ja tämä sama haastatteli myös tätä samaa miestä, niin se kertoi mulle myös haastattelussa saman, että näin todella onkin. Ja tässä on tässä voisi puhua, onko se signature, tämmöinen molempien tekijöiden, niin epäiltyjen tekijä ja avustajan tämmöiset allekirjoitukset. Moni on miettinyt sitä, että nehän jätti tavallaan allekirjoitukset sinne suohaudan maastoon, että kun se Arvon tekotapa oli se näre, niin sehän paljastuu siinä. No sitten Vikin tekotapahan oli taas tämä kenkäkätkö, tämä oikean jalan kenkä, mistä löytyy tämä miesten revitty sukka ja naisten revitty huivi, niin se myötäilee taas hyvin tämä Vikin tekotapa, että Vikkihän Mustasaaren sairaalassa niin repi potilastoverinsa joululiinat ja koristeet ja samalla tavalla laittoi ne mytykset tunki sinne kengänkät. Eli mun teoria on se, että Arvon tekotapa oli juuri se männynnäre ja tämä kenkäkätkö noudatteli juuri Vikin tekotapaa. Että tavallaan tämä suohaudan ikonisimmat elementit, kenkä ja männynnäre, niin on tekijöiden allekirjoitukset. Ja tosiaan sekin niin kuin sitoo nämä Arvon ja Vikin tähän Kyllikkisaaren suohautaan, että tosiaan oli haudattu paikkaan, minkä ympärille kesäaikana sitten kaivettiin oja, ja sitten Vikki oli tässä ojankaivuuporukassa, ja Arvo taas hänellä oli jotain halkotöitä siinä niin kuin kanssa 20 metrin päässä suohaudasta, eli koko kesän sekä Vikki että Arvo oli niin kuin ihan päivittäin aivan siinä suohaudan ytimellä ja työskenteli. Joo, eli siinähän oli, kun Vikki veljensä kanssa tämän Pytömäen
Pentin kanssa, niin niillä oli alkamassa heti katoamisen jälkeen maanantaina piti alkaa se ojankaivu. Ne aloitti sen kyllä sitten, Vikki ei heti aloittanut, se tuli sitten vasta keskiviikkona siihen. Mutta ne kaivoi siinä ojaa, ne kaivoi siinä sillä alueella, ja sitten välillä oli siellä vähän kauempana Hurrinlaaksossa, taas palasi siihen sitten. Mutta sillä alueella ne kaivoi ojaa kumminkin, niin sinne, ainakin sinne elo-syyskuun vaihteeseen asti, että useamman viikon, useamman kuukauden siinä. Ja arvo sitten taas, niin se kasasi pian tämän katoamisen jälkeen, niin siihen suohauralta eteläänpäin, niin 27 metrin päähän tämmöisen halakopinon, että se ilmeisesti sai kunnalta luvan, että se voi niin kerätä tämmöisiä puita, tämmöisiä niin pienempiä jätepuita, tämmöisiä pienempiä, mikä nyt niille kelepaa. Niin, että ei sekään mun mielestä nyt sattumaa voi olla, että sen osuu sen 27 metrin päin. Se oli niin, molemmat miehet niin työskenteli siinä hauran ytimessä ja suohauran ytimessä. Siinä oli mahdollisuus niin parannella sitä hautaa. Ja valvoa, että kukaan sitä. ei tule liian lähelle. Niin. Ja tässähän oli kaikkea, että moni ulkopuolinen, joka kävi paikalla, niin haistoi kyllä tämmöisen mädäntyneen hajun siinä, mutta sitten nämä arvoja nämä oli, että eipä se mitään ole, että älkää kiinnittäkö huomiota tyylisesti. Tämmöisiä tapauksia on, että siinä on joku, ja arvo on vähän niin kuin tyyli ajanut pois sitten, että ei, mitä te täällä teette, että mitä me te olette. Näin juuri. Ja sitten nämä Vikin esimerkiksi ja Arvon alibit, niin ne oli lähinnä niin kuin kotiväen antamia ja nekin taas olla aika sekavia sitten, että vaihteli kuulustelusta riippuen. Minkälaista alibit näillä sitten oli? No joo, alibit vaihtui ja kuulustelu muutti muotoonsa koko ajan, niin Arvolla kuin Vikilläkin. Että Vikin alipihan tavallaan, Vikin alipihan murtuu tavallaan jo siinä, niin kuin, hänellähän niin kotiväki, veli ja äiti antoi alipin, että kyllä se on ollut kotona, että ei se olisi pystynyt kylläkin tämmöisiä juttuja, se oli niin juovuksissa kotona. Mutta sitten siinä 8 aikoihin Vikki on kumminkin, eli tämmöinen Onni Ristiharju on, ja sitten Kytömäet on ollut siinä pellolla siinä meijerin risteyksessä, niin nämä tekee semmoisia, Vikki tulee niiden puheelle, se on 8 aikoihin menossa silloin kylläkin katoamisiltana kylille päin, ja Onni Ristiharjun mukaan, niin Vikki oli täysin selvinpäin ja takaritsilla oli semmoinen pitkä paksumpi takki, että sekin viittasi, että on niin kuin johonkin suuntaan saattaa olla menossa. Ja sitten tämä äiti, niin silloin kun Vikki ekan kerran pidätettiin, niin tämä antoi ymmärtää, että hän ei tiedä, missä hänen poikansa on. Korjaan, että Vikki ei vielä silloin kun ekan kerran kuultiin, mutta Vikki ei ollut vielä pidätetty. Eli silloin kun Vikkiä 15.10. kuultiin ensinnä kotona siellä Kuuselassa, niin tällöin äiti antoi ymmärtää, että ei siis vielä pidätetty, kuultiin vaan, että ei hän niin tiedä, missä tuo poika on ollut. Mutta sitten kun Vikki pidätettiin muutaman päivän päästä, niin sitten hän jo sitten muistikin ja antoi Vikille alipin, että se olisikin ollut kotona. Tämmöistä muuttua. Siinä oli montaa tämmöistä, varsinkin Vikin kertomukset, niin ne muuttui koko ajan. Ja tosiaan silloin 15.10. kun Vikkiä ekan kerran kuultiin kotona tässä Kyllikisaaren murhasta, niin Skogman nimenomaan silloin se katsoi, että alipi on niin sekava ja se ei ole pitävä, niin se päätti pidättää Vikin. Ja Vikki vietiin silloin 21.10.53 Kristiinan kaupunkiin sinne poliisilaitokselle. Sitä kuulusteltiin siellä muutama päivä. Ja siellä alkoi tämmöisiä mielisairaaloiden merkkejä sitten ilmenee. Ja sitten Vikki lähetettiin Mustasaaren mielisairaalaan mielentilan tutkimukseen, jossa hän sitten kyllä jäi pisemmäksi aikaa, tai oli siellä yhteensä sitten 5 kuukautta. Mitä täällä mielisairaalassa sitten, niin mitä sitten täällä niin kuin ammattilaiset totesivat hänen mahdollisesta murhaajuudestaan? Joo, tämä ylilääkäri, tämä Suominen, niin tämähän sanoi ensinnä sellaisena loppulausunnossa, että hän ei voi tällä. Sanotaan nyt ihan ensin, että tämä Suomisen lausunto on annettu, kun Vikkihän oli 5 kuukautta sairaalassa, niin tämä mielentilalausunto on annettu 3 ekalta viikolta. Eli Suomisen lausunnosta puuttuu, se on 3 ekalta viikolta, siitä puuttuu yli 4 kuukautta. Se puhuu vain 3 ekasta viikosta. 4 kuukautta on ihan kateis, mitä siellä tapahtuu. Ja tämän 3 viikon aikana kyllä oli tapahtumaa ja actionia siellä. Niin tämä Suominen sitten siinä loppulausunnossa niin sanoo, että hän ei pysty
siis sen 3 viikon perusteella, minkä se lausunto oli 3 viikon perusteella, sanoen, että oliko Vikki syyllinen tai ei. Mutta sehän sanoi jotenkin tähän tyyliin, että ehkä jos hänen pitäisi veikata, niin ehkä se Vikki ei hänen mielestä sovi syylliseksi, että kun se kielistä ei se pystyisi pitämään tämmöistä salas. Mutta Suominen ei tosiaan 3 viikkoa oli tuntenut Vikin, ja kyllähän Vikki oli, niin kuin me puhuttiin jo möläytyksistä ja kaikista, kyllähän hän ei tiennyt näistä möläytyksistä vaan. Ei tiennyt näistä mitään. Ja ihan se lausunto loppuun osapuolen tämmöisiin sanoihin sitten tosiaan, että hän ei pysty poissulkemaan, että jos Vikki todella on tekijä, niin tämä reaktiivinen mielitauti, mikä Vikille on puhjennut, niin tämä ei ole syntynyt niin mistään niin kuin katumuksesta, vaan Vikin tapauksessa tämä on syntynyt kiinni jäämisen pelosta. Ja hän perusteli tätä myös varmasti sillä, että Vikkihän oli silloin, tämä sama reaktiivinen mielitauti ollut silloin talvisodan aikoina, kun hän ampui jalkaa yrittävästä rintamalta pois. Niin se meni eka läpi, ja sitten kun se uhkasi jäädä kiinni siitä, niin Vikki rupesi sitten, tuli taas ne mielenterveysongelmia. Eli tosiaan Suominen painotti sitä, että tosiaan että jos Vikki on tekijä, niin mielisairaus 53 Kristiinas lokakuussa on puhjennut kiinni jäämisen pelosta. Ja sitten Vikki oli muutama vuosi myöhemminkin sitten mielisairaanhoidossa, niin siellä oli myös hoitajalla vielä jyrkempi mielipide, että hyvin todennäköinen syyllinen. 1957 Seinäjoen piirin mielisairaus oli Vikki sitten. Sanotaan, että nämä on niin dokumenteissa selvinnyt. Eihän me ihan tarkkaan tiedetä, että onhan se, mun kirja perustuu tosiaan KRP-lähteisiin ja sitten aikalashaastatteluihin, niin KRP-lähteeseen on tämä 53-54 periodi sieltä Mustasaaren mielisairaalassa, sitten tieto siitä, fakta siitä, että 57 Seinäjoen piiri, on hän saattanut muunakin aikana, mutta näihin on varmat lähteet. Niin Seinäjoen piiri mielisairaalassa 57 tohtori Irma Korpio, niin tällä on sitten hyvinkin jyrkkä mielipide. Silloin kun Vikki vietiin sinne Seinäjoella, niin Skogman ilmoitti hoitajille ja varsinkin tälle ylilääkärille Korpiolle, että pitäkää vähän silmää. Että kun se on epäilty, että jos sieltä tulee jotain tunnustuksia tai jotain, pitäkää vähän silmää sitä miestä. Ja nämä oli pitänyt, ja tämä raportoi siis Skogmanille tämä Seinäjoen lääkäri Korpio, että hänen mielestä Vikki voi hyvinkin todennäköisesti olla tekijä, että on ovella ja juonikas. No joo, tämmöisiä niin kuin terveydenhuollon ammattilaisten puolelta. Mitä sitten, jos poliisit tutkinut tapausta, niin onko kuka poliisien niin kuin pääepäilty ollut niin kuin ihan vuosien ajan? Joo, tässä ei ole, niin kuin, tämä on ihan yksiselitteinen, mitä mä oon tutkinut, että se on pääteltävissä ihan KRP noista esitutkintamateriaaleista ja sitten ihan noista vanhoista ja uusista lehtijutuista ja sitten mitä itse on poliiseja haastatellut. Mun kirjaan tuossa apuna oli semmoinen kauhavalainen entinen konstaapeli kuin Pentti Kankaanpää. Niin Kankaanpää on tätä juttua, niin kuin 70-luvulla silloin poliisina siellä, ja hän tunsi kaikki nämä Skogmanit ja kaikki nämä Yno Rintala ja nämä poliisit, jotka oli tutkinut tätä juttua silloin Kyllikin aikoinaan. Niin Kankaanpäähän on myös tämän Ojankaivelinen kannattaja kanssa. Ja mitä Axel Skogman, kehen sä oot monta kertaa viitannut, niin oli siis tämä päätutkija aikanaan. Se oli tämän Kyllikin jutun päätutkija. Ja oliko tietoa, että ketä hän piti pääepäiltynä sitten? No, Skogman, siitähän ei ole mitään varmaa tietoa sitten, ei sillä tavalla ole, mutta kyllä niin kuin pääepäilty on selkeästi ollut juuri tämä Vihtori Lehmusviita. Eli niin kuin palataan siihen pappihommaan vielä, että toistan sitä samaa asiaa, mutta nämä 50-luvun poliisit eikä nykytutkijakaan niin kuin profiloinneissaan, niin ne on tutkinut pappia, mutta pappia ei ole pidetty niin kuin soveltuvana tekijäksi, että se on just tämä ojankaivatus, kun Vikki on siinä ollut se pääepäilty kyllä, ennen ja myöhemmin. Joo. Mutta kun se, no joo. Eli sekä myös poliisit olleet aika pitkälti ojankaivajalinjan takana, mutta ei ole todisteita kyllä ollut, niin voitu siitä. Mulle ei ole yksikään poliisi vielä tullut sanoa, että pappi sen teki, että mitä mä oon poliisin kanssa jutellut ja
dokumenteista, niin kyllä ne enemmän viittaa siihen vikkiin. Joo. Entä sitten Kyllikkisaaren suku, että he on tietenkin Kyllikin isä ja isä varsinkin, niin vuosikaudet oli hyvin aktiivisesti niin kuin seurasi tapausta, että mihin hänen syyttävä sormensa taas sitten osoittaa. Joo. Tän Eino Saaren, tämän Kyllikin isän tätähän on haastateltu monessa lehdessä, ja kyllä tämä niin kuin viittaa usein juuri tähän Arvo ja Vikin suuntaan. Lehdessä on kyllä luettava siihen, että puhuu muun muassa tähän tyyliin, että ne miehet, jotka työskentelivät siinä Päntäneen tiellä, teki niitä puuhommia. Ja muun muassa tämmöinen juttu on se Arvoon viittaava se KRP:n kuulustelussa, että Arvo teki halkoja siinä Kyllikin suohaudella, että Eino kiinnitti huomioon siihen, että halkoja tuli kauhean vähän niin kuin päivän aikana siihen, että se viittasi semmoiseen niin kuin tarkkailuun ja oleskeluun vaan siinä paikalla. Joo. Miten sitten niin kuin myöhemmät profiloijat, kuten joku Elfgren ja kumppanitkin, sä viittaat kirjassa, niin... Joo, eli nämähän on profiloinut tämän Kyllikkisaaren murhaajaa, ylikomissaari Tuomas Elfgren ja sitten nämä Pekka Santtilat ja Kimmo Himperit, nämä rikostutkijoita kaikki. Niin nämä on erillisissä näissä murhaajaprofiloinnissa päättynyt kaikki Ojankaivajan kaltaisen henkilöiden. Tämä mun teoria näistä ojankaivajista, tämä en suinkaan ottaisi yksin, että lähestulkoon kaikki mun tietävät, niin 50-luvun kuin nykyaikaisesti ammattirikostutkijat, jotka tähän on perehtynyt ja profiloinut, niin on tullut tähän ojankaivajan kaltaiseen tekijään. Joo, siltä se näyttää, että kaikki niin kuin media lukuun ottamatta näyttää niin, sitten osoittavan yhteen suuntaan. Sitäkin painotan taas, että Kanervon päälläkkö heitettiin varjoon, niin poliisi tutki sitä ja totesi, että ei sovellu syylliseksi, että pappi Kanervon nosti valokeilaan, ei poliisi, vaan lehdistöä. Joo. Voidaan ehkä sitten pohtia, että ollaan aika vakuuttavasti nostettu esiin, että minkälaista näyttöä ojankaivajien vastaan on, niin että voidaan ehkä pohtia, että minkä takia tämä tapaus sitten jäi aikanaan selvittämättä. No joo, mä koitan nyt sen ihan vähän rautalangasta, että kun on sanottu joskus, että poliisi sössi sitä homman tutkinnoissa, niin mun mielestä se ei pidä ollenkaan paikkaa. Eihän poliisi mitään sössinyt, vaan poliisi tutki silloin niillä menetelmillä, mikä 50-luvulla, että se noudatti niitä menetelmiä justiinsa niin kuin pitikin. Ei siellä mokattu, vaan se ongelma tulee siinä, että kun ei tiedetty, aluksi oli 2 rikostutkinnan kulmakiveä poissa, eli tarkka tekopaikka ja sitten ruumis oli kateissa. Ja kun ei näitä tiedetty, niin huhut sai tietenkin tilaa. Eli jos heti oltaisiin löydetty ruumis, niin silloinhan oltaisiin löydetty todennäköisesti niitä teknisiä todisteita, verijälkiä, ehkä spermaa Kyllikistä. Ja nämä on just sitä teknistä näyttöä. Kun ruumis olisi heti löydetty, niin teknistä näyttöä olisi löytynyt ja tekijä olisi selvinnyt heti. Mutta kun tekopaikkaa ei tiedetty, ruumista ei löydetä, ja ruumis löydetään vasta 5 kuukauden päästä, niin tämä tekninen näyttö hävisi siinä 5 kuukauden aikana. Sitten kun Kyllikki löytyi, niin sitä teknistä näyttöä, niitä verijälkiä, niitä ei enää pystytty toteen sieltä, jos niitä siellä oli. Ja sitten kolmantena vielä päälle tämä 50-luvun näyttökynnys. Se oli armoton, että niitä aihetodisteita nyt löytyi, mutta niiden varaan ei 50-luvulla laskettu. Eli vaadittiin just sitä teknistä näyttöä, mikä oli se 5 kuukauden aikana kulunut. Eli ei siinä mielessä ei kannata ihmetellä, että tämä juttu ei ratkennut. Onko sulla sitten jotain ajatuksia, että millä tavalla tämä voisi, niin kun, jos aihetodisteiden päälle haluttaisiin vielä jotain tämmöistä konkreettisempaa, niin voisiko tämä joku vielä todiste tai joku asia vielä tuoda tämän selkeämmäksi tämän tapauksen? Joo, siinä sanotaan näin, että professori Juha Saarihan on joskus, siitä on jo vuosia sitten, hän on maininnut, että tämä juuri viitatte Vikkiin, että tämä epäilty tekijä, että tämä just näihin mielisairaalassa, se Mustasaari, Seinäjoki, niin sinne on saatettu kirjata jotain semmoista, mitä jo poliisien pöytäkirjoihin tullut, että
Pikkistä sijaonpuhelua, että niitä pitäisi päästä tutkimaan. Itse koitin päästä vielä 25 niitä Seinäjoen mielisairaalapapereita tutkimaan, mutta se evättiin, että siinä on hyvin vaikea potilastietoja, on hyvin vaikea päästä tutkimaan. Ja sitten toki on se, että semmoinen asia, että mä oletan, että tämä tekijät, nämä ojankaivajat, niin kuin Vikki ja Arvo, niin epäilen, että sukuun on saattanut ihan siis perimätietona siirtyä tietoon näiden ojankaivajien tekemisistä. Että jos täältä vie tästä nuoremmasta polvesta joku avautuu ja raottaa tätä salaisuutta, niin se on mahdollista. Kyllä. Mutta olisikohan siinä nyt tullut aika hyvin näitä perusfaktoja esiin tapauksesta, mitä nyt sun kirjassa nostetaan ansiokkaasti esiin. Joten ei kai muuta kuin, että tosi mukava, kun pääsit juttelemaan tästä tosi mielenkiintoisesta aiheesta. Ja toki sitten kannustetaan katsojia niin tutustumaan itse kirjaan, eli Kyllikkisaari, paljastuksia suohaudasta. Erittäin mainio kompaktiteos aiheesta ja tuodaan niin kuin näkökulma esiin, mitä skandaalilehdistö ei niinkään korosta. Joten kiitos vaan katsojille. Kiitoksia.